Pentti, juo nyt se kahvisi loppuun. Ja Olli, etsi sinä se joulukoristelaatikko, muuten emme saa ajoissa joulua valmiiksi. No en minä oikein tiedä. Minä en tajua, minne se on voinut kadota. Minä olen etsinyt sitä kaikkialla, ihan joka paikasta. Minä en ymmärrä, missä se voisi olla. Et niin. Seikkausaletti. Samoin kävi transistoriradiolle. Juuri kun minun piti avata se, se oli hävinnyt. Samoin kävi siskolle. Hänen piti käyttää monitoimikonettaan, eikä löytänyt sitä mistään. Dennis sanoi, että ei ollut nähnyt koko konetta koko viikkona. Mitenköhän niillä menee Kanarialla? Olisivat voineet lähettää edes kortin. Kahvipannu räjähti. Keitänkö uutta? Totta kai keität, mutta kahvipannu räjähti. No, täytyy sitten keittää. Keltaiset sivut, keltaiset sivut. Mitä sanot, Pentti? Keltaiset sivut tässä kirjassa ja silleen. Vanhat, niinku se kartta, joka löydettiin ja silleen. Antiikkia ja silleen. Joo. Seikkausaletti.